Nyt mä ajattelin tämmöistä pikku joulupeliä tässä pelata ihan joulun kunniaksi. Ho ho home invasion. Joten eiköhän aloiteta. Morjesta pukki. Nyt mennään pistää kilteille lapsille vähän lahjoja. Oikein steltisti. Joulukuusi meidän kunniaksi laitettu tähän. Odotetaan vihreää zonea. Helppo. Noin. Helppo. Helppo. Oh my. Aika lailla kämmättiin toi. Ei se mitään. Selvittiin siitä hengissä kuitenkin. Ehkä. Super stealthy. Oi. Treenausrobotti. Kuinka jännää. Onpas näillä turvallisuusjärjestelmää nyt kovassa latingissa. Pitää olla hyvin varoinen, ettei mennä sinne. Mitäs sulita siitä oveen vielä? Minkälainen treenausfasiliteetti tää oikein on? Aika mielenkiintoista. Patrollereita. Ja op. Oi. Selvittiin jotenkin. Keh. Oh crap. Se oli tommonen. En huomannut ollenkaan. Perhänen nilkki. Mitä? Et sä mua voinut nähdä. Onko mä stealth killa tossa? Sillä on vaan hakuvalo päällä. Sitten. Nyt mennään. Noi. Yes, päästiin. Ei. Okei. Pitäisikö mä ei juosta sitten? Pitäis varmaan hänelle joulun taikoja tehdä. Jingle bells. Jingle all the way. Creepy Santa is coming to town. And the children run away. Juokse. Kiss. Se oli lähellä. Selvittiin justiinsa. Hiippaillaan. Ui. Mitä joulusukkia. Pistetään sinne noin. Sukat. Hold space, okei. Okay. Stealth mode activated. Oho. Niin joo, tossa oli toikin. Hihihi. Vähän unohdin. No, ei se mitään. Koitetaan uudestaan. Ei, tohon mä oon laittanut jo. Okei. Noin. Easy peasy. Nice and squeezy. Ei se tehty. Mitkäs sun liikkumaradot on siinä? Festive tune. Okei, meidän pitää hävätä sitä. Elikkä tolleen. Hehehe, selvittiin. Helposti meni. Viimeinen esteemme lukittu oveen. Ehkä meidän pitäis hiilikoida se. Tai sitten me voidaan käyttää avainta. Sellainen järkevä tyyli tehdä se. Titi. Noin. Sitten hemmettiin täältä. You have completed your training. Yes. I did it. Noniin, nyt päästään siihen oikeen haastavaan osa. Nyt me tuodaan lapsi. Oikeille lapsille tuosta.
kamaa. Ei oo mitä hemmettiä tää. Missä ne kaikki lapset on? Mikä kauhupeli tää on? Täällä on vain robottilapsia. Onko ne kynitty? Niitten... Oh! Oh! Hemmetti. Pistä. Oho. Mä vähän kämmäsin sen. Ei tullut joulufiilistä nyt näille hebuille. Hehehe. Tänne piilo. Ei saa mua kiinni. Ei saa mua kiinni. Noniin. Mene sit siinä. Noniin. Niitä. Oi auki. Täältä tapahtuu hirveitä. Stockingit tonne. Ui, se oli lähellä. On aika lähellä keltaista. Me selvittiin jotenkin tästä kauhutilanteesta. Missä meidän seuraava lapsi on. Mennään tuonne vähän väliaikaisesti. Otetaan, että tuo security-potti menee tuosta pois, että me voidaan tolle ihme ruohonleikkuri häiskälle tuoda toi. Eiku moppialalle tuoda toi lahja. Sukka. Mites toimii? Näin! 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 Oikee hiljaa! Hahaha! Easy peasy! Täällä toilis. Ei mitään. Okei. Okay. Sitten mennään seuraavaan. Oikein rauhassa, että tuo häiskä menee tuosta pois. Nyt. Ei! Miten? Miten sä näit? Ei. Sä menit ohi. Et sä voinut mua nähdä. Oi hemmetti. On se hankalaa. Noniin, uudestaan. Chillaillaan täällä nyt ihan rauhassa. Kunnes tuo tulee. Bääu. Bääu. Hivui. Oh my god! Äkkiä pako! Ääh! Huh! Wiu. Huhhuh. Se oli lähellä. Se oli lähellä. Liian lähellä. Mut se lyhti jotenkin siitä. Noin. Sieltä on sukkaan lahjat. Noin. Sitten ottaa vähän lisää vielä. Mene sit saakelin potti siitä. Terminaattori. Mene pois. Näin. Viu. En tiedä, olisiko meidän edes tarvinnut mennä tänne. Ei varmaan. Ihan sama. What? Miten? Oh! Sakelin potti. Sait kiinni perään. God damn it. Se oli niin lähellä. Mökkä. Aaaaaaa, Leroy Jenkins! Noin. Hehehe. Noin sitä. Mitään stelttiä tarvittaa. Hyvin ne näkee tuona oven läpinäköjä. Mentiin justiinsa se malokinina tuosta. Vähän ikävästi. Noin. Tämmönen tonne. Salamurhaan toi, ei ku. Lahjasukkaa. Noin. Odotetaan. Jäli. Go. Miks mä aina menen jokin vessa? Ei pitäis mennä vessa.
Yep. Noin. Ah! Ah! Oh my god! Et sä mua voinut nähdä. Hämäsi. Sä oot liian kännissä. Kuvittelet jotain erikoisuuksia. Suoraan keskelle. No niin. Mennään nyt silloin. Joulupeli. Hyviä jouluja teille kaikille. Toivottavasti.